Heippa vaan taas kaikille. Tänään minä ajattelin kuvata tällaisen Brawl Stars pelivideon, että me avataan koko mun Brawl Passi. Olen säästänyt koko Brawl Passi ja mulla on extra star droppeja 7. Ja sitten kun me mennään tänne kaupan puolelle, niin täällä on 7 megalipasta ja 42 star droppia, niin me avataan ne kaikki tällä videolla. Niin voitais aloittaa tuosta Brawl Passista. No niin. Kerätään taas ensin tehopisteet. 500. 1000. 1000. Siinä oli kaikki tehopisteet. Sitten kerätään kolikot. 1000. 1000. 1000. 1000. 1000. 1000. 1000. Seuraavaksi kerätään nämä jalokivet. 10. 10. 10. 10. 10. Oho, otin krediitit, mutta ei se mitään, ne meni tälle uudelle ihmiselle, koska krediitit olisi ollut seuraava, mitä me kerätään pian. Tänne oli jäänyt vielä vähän rahoja. Ja 1000. Seuraavaksi avataan nämä krediitit. 100. 100. Me saadaan pian uusi rämäpää. 100. Tam, tam, tam. Saatiin RT tuhooja myyttinen 21/26 rämäpää. RT suunniteltiin alun perin infopisteeksi, mutta lisäksi se valvoo kaikkea, mitä Star Parkissa tapahtuu turvallisuussyistä tietenkin. Sitten aloitetaan uuden rämäpään kerääminen. PR näyttää kivoimelta. Kumma kyllä PR löytynyt tiessä Bell ja Sami kivikoviin sydämi. Ehkä luonteensa ansiosta ja kuka voisi vastustaa suklaakeksejä. Otetaan tämä seuraavaan keräykseen. Menoksi jatketaan keräämään Star Droppeja. 100. 100. 100. 100. 100. Ja 100. Ja nyt Star noita krediittejä ei ollut, niin seuraavaksi avataan näistä Star Dropit. Aloitetaan tästä. Harvinain. Se oli kokonaan harvinain. Ja me saatiin tuplaajat. Ajattelin, että tässä videossa me tehdään nopeutetulla tahdilla nämä painalukset. Harvinainen, eeppinen, myyttinen. Mitä täällä tulee? Mahtavaa! Uusi asu Bonnielle. Mahtavaa. Yksisarvis pinkkipossuasu. Aika kiva. Sitten seuraava.
Harvinainen. Rahaa. Seuraava. Harvinainen. Superharvinainen. Super rare. Mahtavaa. Kolikoita. Sitten harvinainen. Tehopisteet. Oho. Tehopisteellä voi toimittaa rämähtäiltä. Harvinainen. Mythic. Myyttinen. Mitä täältä tulee? Uusi merkki Edgarille peukkuudessa. Se on hyvä. Harvinainen. Kolikoita. Harvinainen. Lisää kolikoita. Harvinainen. Eeppinen. Epic. Mitä täältä tulee? Oho, uusi merkki Lilly tämä päälle. Sitten harvinainen. Palettiplaanit. Sitten Mythic. myyttinen varuste. Tämä on hyvä varuste. Seuraava. Harvinainen. Lisää tuplaajia. Seuraava. Superharvinainen. Lisää tehopisteitä. Etepä aina harvinainen. Ja tehopisteitä. Lisää tehopisteitä. Epic. Myyttinen. Eiku eeppinen. Wuhuu. Oho. Perryheppä on vihainen. Seuraava harvinainen. Lisää palettiplaajia. Sitten Rare. rahaa. Sitten eeppinen. Epic. Colette. Uusi merkki sille. Harvinainen. Superharvinainen. Tuli taas noita. Rare. Palettiplaajat. Super rare. Superharvinainen. Mä oon saanut nyt tästä Travel-passista paljon merkkejä. Harvinainen. Epic. Super. Eiku eeppinen. Lisää merkkejä. Harvinainen. Palettiplaajat. Sitten Rare. harvinainen 50 kolikkoa. Sitten avataan nämä extra dropit. Ja avataan viimeisenä toi legendaarinen. Harvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen. Lisää tehopisteitä. Eeppinen. Epic. Jee, uusi merkki Gailille. Sitten superharvinainen. Bling. Eli ne on rahoja, mitä tässä voi käyttää. Sitten harvinainen. Lisää rahaa. Rare. Tehopisteitä. Superharvinainen. Palettitu. Sitten, kuka tulee täältä legendaalisena? Katsotaan. Nyt se aukeaa. Tähtivoimaa. Toi on hyvä tähtivoima. Royal foil, bake and destroy! Avataanko Peasu nyt? Ei kiitos. Sitten, nyt me ollaan avattu koko Travel-passi, koska tässä ei näy enää siitä punaista merkkiä. Niin nyt mennään tänne kauppaan. Avataan ensin nämä megalippaat. Kaikki 7. Palettiplaajat. Ja jos toi numero tuolla oikeassa alareunassa alkaa hohtaa, sit me saadaan jotain hyvää. Tehopisteitä. Rahaa. Jalokiviä. Ja lisää tommosia merkkejä. Seuraava. Rahaa. Jalokiviä. Tehopisteitä. Ja lisää merkkejä. Ja palettiplaajat. Seuraava.
rahaa, myrkkyjä, palettityklaajat, jalokiviä ja tehopisteitä. Seuraava. Palettityklaajat, myrkkyjä, jalokiviä, tehopisteitä, rahaa. Seuraava. 6 sisältöä. Nyt tää voi hohtaa myrkkyjä, palettityklaajat, rahaa, jalokiviä, tehopisteitä. Nyt se hohtaa, näettekö? Se hehkuu. Mitä me saadaan? I do not come in peace. Uusi asu. Wuhuu. Ja merkki. Peräjämerkki. Sitten seuraava. Rahaa, jalokiviä, merkkiä, tehopisteitä, palettityklaajia. Sitten merkkiä, tehopisteitä, rahaa, palettityklaajia, jalokivet. Me ei nyt oteta tuota tarjousta, kiitos. Sitten avataan nämä Stars Dropit, 42 kappaletta. Tästä lähtee. Harvinainen, eeppinen, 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 Epic. eeppinen. Tehopisteitä. Harvinainen, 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 harvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen, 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 harvinainen. Rahaa. Harvinainen, harvinainen. Superharvinainen, Super superharvinainen, rare. superharvinainen. Rahaa. Harvinainen. Eeppinen, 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 Epic. eeppinen. Roosalle tämmönen spray. Mahtavaa. Harvinainen, eeppinen, eeppinen. Mystinen. Mythic. Mitä täältä tulee? Kredittei. Jes. Me ehkä voidaan saada toinenkin rämäpää tänään auki. Katsotaan. Harvinainen, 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 harvinainen. Rahaa. Superharvinainen, superharvinainen. Rahaa. Harvinainen, harvinainen, harvinainen. Superharvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen, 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 harvinainen. Rahaa. Harvinainen, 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 harvinainen. Rahaa. Harvinainen, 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 harvinainen. Lisää rahaa. Harvinainen, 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 harvinainen. Lisää rahaa. Harvinainen, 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 harvinainen. Lisää rahaa. On tullut paljon harvinaisia. Harvinainen, harvinainen, harvinainen. Ja harvinainen. Rahaa. Harvinainen, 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 harvinainen. Lisää rahaa. Harvinainen, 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 harvinainen. Rahaa. Harvinainen, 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 harvinainen. Super rare. Superharvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen, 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 harvinainen. Super rare. Superharvinainen. Rahaa. Harvinainen, harvinainen, superharvinainen, superharvinainen. Super rare. Superharvinainen. Kolikoita. Superharvinaisesta saa enemmän kolikoita kuin harvinaisesta. Eeppinen, eeppinen, eeppinen. Epic. Eeppinen. Lisää tehopisteitä. Harvinainen, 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 harvinainen. Palettityklaajat. Harvinainen, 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 Rare. harvinainen. Raha ei todellakaan haittaa, koska sillä saa päivitettyä rämäpäitä. Harvinainen, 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 Rare. harvinainen.
superharvinainen, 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 Super rare. superharvinainen, harvinainen, superharvinainen, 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 Super rare. superharvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen, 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 Rare. harvinainen. Rahaa. Harvinainen, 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 Rare. harvinainen. Rahaa. Harvinainen, superharvinainen, superharvinainen. Super rare. Alettitupaan. Eeppinen, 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 Epic. eeppinen. Lisää rahaa. Harvinainen, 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 harvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen, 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 Rare. harvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen, eeppinen, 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 Epic. eeppinen. Lisää tehopisteitä. Harvinainen, harvinainen, superharvinainen, superharvinainen, Super rare. superharvinainen. Ja lisää rahaa. Harvinainen, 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 harvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen, superharvinainen, Super superharvinainen, rare. superharvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen, superharvinainen, eeppinen, Epic. eeppinen. Mr. Bat wants to play. Juhuu, uusi asu. Harvinainen, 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 harvinainen. Valikoita. Harvinainen, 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 harvinainen. Lisää tehopisteitä. Harvinainen, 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 Rare. harvinainen. Tehopisteitä. Harvinainen, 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 harvinainen. Rare. Harvinainen. Tehopisteitä. Eeppinen, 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 Epic. eeppinen. Mortis, Bringer of Doom! Huhu, uusi asu Mortikselle. Siinä oli kaikki. Toivottavasti tykkäsit tämmöisestä unbox-videosta, missä ovat kaikki nämä tavarat, mitä olen saanut. Ja me nähdään taas sitten ensi videossa. Hei hei!